Kato minkälainen tää on suomeksi. 7 päivää. Helvettiä. Miksi tää on niin ison näköinen? Onko tää nyt tarkoituskin olla tämmönen zoomantunut? Täällä on monia vanhoja kirjoja. Onko tän tarkoitus olla oikeesti tälleen? Lukittu. Ovi on auki. Hetkinen, jätetään auki. Lukittu. Auki. Kello. Voi pojat, toivon Suomi-duppaukseen. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Disfov. On kyllä. Lukittu. Onko se tarkoitus olla näin? Tämmönen. Tämä ovi on jumissa. Televisio. En saa sammutettua sit. En saa sammutettua sit. En saa sammutettua. Okei. Okay. En saa sammutettua sit. Nice. Mä voin GTA first person ilmeisesti. Mut hei. Kuvitelkaa, en saa sammutettua sit. Verta. Mä sanoin näin. Jatka. Sim. But what does it mean? Mä suljin tän oven. Mä katson ulos. Mitä tää kertoo? Siinä on verta. Se oli Sam! Sami! Sami taas vauhis. Hei, toi on toi Da Vincin maalla. Ei se ollut Da Vinci. Oliko se? Se viimeinen otteri. Miksi tää on näin zoomannut tähän? Siinä on Jeesus. Siinä on ne loput opetuslapset. Okei. Tuleeko tänne Sam? Meni jo Sam. C, D, E, G, O, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Tämä on paska aakkosissa. TV-lupa tarkis on kyllä aika höpö custom story Amnesissä. Onko siinä Toni Halme? Vähän siistii. Hei, se oli Sami. Pane E avataksi inventaari. No en. Et näe nyt mitään. Miksi tää on näin oulun näköinen? Minusta tuntuu, että tämä ovi on lukis. Jumissa. Tämä ovi on lukittu. Ai saakeli. Tämä ovi on lukittu. Ai tää ei ollut kirjastoa vai? Okei. Okay. Missä meillä on kirjasto? Tämä oli kirjaston avain. Verta! Olisi mennyt tämäkin väärin, jos olisit itse koittanut. Urpa kiinni sieltä takaa. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Äläpäs nytten, hei, kyllä mä olisin tajunnut tämän.
Nyt hieman kuumuttaa. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Löysin. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Mä sain musta avain tehty läpinäkyvästä materiaalista. Suomi. Kukaan ei pääse läpi. Löysin. Hei, se on tää. Täällä on pimeä. Taidanpa lukita oven. Täällä on avain. Sain avaimen. Valkoinen avain ja täällä on hyttynen. Täällä on hyttynen. Tää on Minecraft! Jokin estää sitä toiselta puolelta lukittu. No, mitä paskaa. Ui saatana! Onko tämä ovi lukittu? On se lukittu. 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 Lakitu. Hei, se on taas normina. Jei. Ei ole oikea aika vielä. Se on mummon TV. Mummolle terveisiä. Oi kyllä. Toni Halme on oikeasti laatu tekee hommia. Harmi kun jätkä meni tekee oman käden kautta hommas. Ei ole oikea aika vielä. Okei, oliko tää nyt... Tän nimi on 7 päivää. Oliko tää ensimmäinen päivä? Missä on mun avain? En ole väsynyt. Vastaan herrasin. Oi herra, jestas, tää on kyllä kaunista. Tässä hyllyssä on pieni lipasto. Lipasto on lukittu. Lipasto on lukittu. Lipasto on lukittu. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Nice. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Okei. Mä en hyppii. Tämä ovi on jumissa. Tämä kirja näyttää oudolta. Omituinen kirja, sen nimi on Uhraus ja murha. Sami. Nimi Sam kirjoitettu näihin sivuihin. Tämä ovi on jumissa. Hei, lipasta. Ovi auki. Todella outo viesti. Mahtavin illuusio on ainutlaatuisen todellinen olemassaolo. Hienosti sanottu. Hei, joku koputti. Huomenta. Lukittu. Ollaan kohteliaita. Passepartout. Onko se kebabin ravintolan kosto? Heräsi. Tää ilmeisesti on vähän niinku tämmönen huono suomi. Okei. Heräsin. Heräsitko sinäkin? Eikö sinäkin?
Okei, siinä ei ole mitään. Lukittu. Ei ole kauan. Viallinen avain. Aha, viallinen avain toimii. Mä taidan ottaa vähän rohkaisua tästä. Vaikka tämä ei olekaan alkoholillista. Mutta on pirun hyvä. Tonic Red. Rainbowilta. Tämä on oikeesti pirun hyvä. Ei ole jumissa. Kello, jossa ei ole viisareita. Tämä kello on lukittu. Ei kun tama. Gotchi. Nope. Okei, mieluummin sinne kuin pimeisen käytävään. Ei ole Sam taalla. Onko tämä lukittu? Ei ole lukittu. Täällä ei ole lukittu. No, joo. Hei, kato, kaunis. No eipäs olekaan. Laitan TV päälle. Hei, nyt se toimii. Hei hei, mikä sulla on, kun oot niin levoton, missä on avain? Onko täällä paljon kirjoja? Ei ole. Hei, verta. Onko se nyt normaali? Ei ole. Ripsam. Joo, ei mitään. No, katsotaan vähän. Investigation. Näyttää siltä, että Peto on karannut. Tiet vievät Roomaan. Tässä on hypännyt. Se on kuin Pupu Jussi ollut. Kato kuinka iso hyppy tänne asti. Se on vain kello. Täällä on varmaan vieläkään mitään. Ei ole. Interesna. Peto on irti. Kun mä käyn täällä kyykyssä, se pitää mua myös. Hetkinen. Se pitää muakin samanlaisena petona. Hei, kato. No niin. Me ollaan ystävyksiä. Mitenköhän se sanoo? Ystävyksiä. Ystävyksiä. Pam, pam, pam. Ilmeisesti minä nousen tästä nyt. Mitäs vittua? Mitä tässä juuri tapahtui? Haluaisiko joku selittää? You kill now. Oh hell no. Mä taistelen viimeiseen asti. Mä oon nelossa. Kuulin vähän juttua, että tässä olisi lappu. Viesti takapuolella lukee Sam. Ei ole oikea aika vielä. Okei, ei ole oikea aika vielä. Mutta ei siitä se enempää. Mä en kuole koskaan. Wow. Hei, tämä on lappu. Viesti, jonka löysin pöydältä. Täällä ei ole mitään.
Täällä on monia vanhoja kirjoja. Mikä on vialla? Vain se, että kuvaa mun upeaa vatsaa. Mikä on vielä? Ei oikea aika. Pidä sama suunta. Ala katso taakse. No katson taakse. Meni jo. En ole vastannut vastaanhan heräsin. Oh yeah. Mitä Shamille kuuluu? Moi. Miten menee? Kun mä en saa katsoa ilmeisesti taakse, niin mä juoksen tänne päin. Okei, mä näen hahmon. Mitä tää tekee? Saanko mä nyt kattoo? Takana ei ainakaan mitään. Hei, ollaan normaalissa paikassa. Lukittu. Ovi on auki. Okei, ei mennä tänne. No niin, kauhupelistä onkin aikaa. Virkistävä, joo. Milloinko mä viimeksi pelasin? Mulla on se highlight, missä mä oon pelannut FNAFin läpi. FNAF! Ja se on viimeksi, kun mä oon pelannut tämmöstä. Miten se muuten menee? No niin. Tää on kyllä ihan jees peli. Katos mikä tää sivu on. Hi. Mä vilkaisin vähän ja sanotaanko, että aika lämmin tervehdys. Kiitos vain viruksista. Mitä mä sain? Avain. Lukittu. Tämähän se. Jummia, ihan pimeätä paikkaa. Mitenkä mä saan unta yöllä? Täällä on monia vanhoja. Oikein. TV auki ja katsotaan Simpsoneita. Ei ole vielä ketä siellä oli. Monia ystäviä. Aika höpö sivusto, sanotaanko näin. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Tämä on lukittu. Tämä on lukittu. Tämä on lukittu. Tämä on lukittu. Eikö tämä on vielä juvassa? Hei, ruokaa. Toi yksi hieno maalaus. En muista oikein William Van Gogh. Ja vain. Nyt kuumottaa juman kautta. Mine index vielä creepy. Ei kiitos. Ei löydy Samia täältä. Vittu mä en lähde tonne pimeeseen. Sam Dreendels. Kuka vittu on Sami? Siis... Mitä paska? Tämä ovi on missä lukittu. Lukittu. Ai tää oli auki. Hei, tämä oli oikea ovi. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Haluaisin briefata juonesta tähän mennessä ja mitä nyt teet? Mä en oikeastaan itsekään tiedä. Mä heräsin sängystä ja minua ei vasuta. Heräsinhan minä vasta. Terveisin tää jätkä. Mä vaan menin ovesta sisään ja ovesta ulos ja jotain maagista tapahtui ja sitten tuli lappu, jossa luki, että tämä ei ole vielä oikea aika.
Niin. Joo, siitä sitten heräsimme uudestaan ja tää on nyt... Ja siitäkin herättiin vielä kerran uudestaan. Tässä vaan tapahtui tämmöistä ja tää on nyt 3. kerta kun mä herään. Ai kato! Täällä on monia vanhoja kirjoja. Okei, moi. Täällä on monia vanhoja kirjoja ja ruumis. Okei, mitäköhän nyt tapahtuu? Tää lukittu. Sitten mä haluan pois täältä. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Mitä mun pitää tehdä täällä? Ei tässä niinku enempää ole. Tässä on joku jätkä... Ai, mäkin tipun lattialle. Nice. Siihen tuli vaan taulu. Joo. Mä oon ilmeisesti jossain talossa, missä joku Sami Dreendales tai jotain sinne päin. Hei, lappu. Lopetan valitettavasti. Sinun täytyy valita, missä asut. What the fuck? Älä mua Sami. Saatana. Hui, tää on oikeesti pelottava. Nyt mä menen tässä Samin kuolinpaikalle. Ääkkösien arvon huomaa vasta sitten kun ne menettää. Se on totta. Virun vaikeeta. Hei, kato. Mistä kun lukee Sam? Ei ole oikea aika vielä. Tää käydessä vähän koomista tästä, kun tuossa on tolleen nää. Joo, tää on kyllä ihan nättiä sille. En ole väsynyt. Vastahan heräsin. Täällä ei ole mitään. Taustalla. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Ovi auki. Kiinni. Tämä ovi on jumissa. Ei ole aika vielä nyt. Äänet on jänniä. Tämä ovi on jumissa. Kykyyn. Tämä ovi on jumissa. Tämä ovi on jumissa. Tämä ovi on jumissa. Tämä ovi... Kato, kohta menee normaaliksi. Ui, saatana. Minun pitää mennä. Nyt mä juoksen ympyrää. Mikä vittu on tuo? Helvetti. Morjesta, Pasi. Facecam perkele. Moi. Miten menee, Pasi? Se karvainen tuttu. Joo, moi. Tosiaan, mitä Pasille kuuluu? Mä tiedän, monet pelkätte enemmän mun naamaa kuin tätä peliä. Menikö tää nyt replaylle? Tämä ovi on jumissa. Ilmeisesti meni. Menin juuri Jooni. Kiitos sun. Ole hyvä. Tänne näin. Miksi täällä on nää verinuolet? Miksi ne loppuu täällä? Hei, löysin oven. Löysin toisen oven. Tänne siis. Vittu se kusetti mua. Mikä tää on? Samin huoneen avain. Onks tää Samin huone? On se. Ovi kiinni. Oi vitsi, tää jätkä on rikas. Sillä on viinaa pöydällä ja shottilasee. 2. Ja tämmönen random
paska ja tommonen. Mut tossa on se Jumala ja Aatami. Saanko lasi? Kenellä on... Oi saatana. Hieno auringonlasku. Onko tämä ovi lukittu? Ei ole lukittu. Oi saatana, mua kuumottaa. Oi jummi. Kumpaakaan mukana tämmönen pakko sanoa, että hieno paita äijällä. Kiitos samoin jätkä. Tää on keittiö. Ei hätää. Ainakin mä selvisin siitä yhdestä. Herra Fööre. Voi hitto. Hei herra Fööre. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Ei, nyt mä taisin, toi on Napoleoni, ei perkele. Tosta mä en tiedä. Hei Scooby-Doo, missä sä oot? Ja sun mysteerit. Tämän oven takana on jotain. Minä olen vastaan turpakin. En ole sen vastaan heräisin, mä haluan nukkumaan. Vittu, et kuumottaa. Hei, siinä on verta. Tullut vähän verta nenästä yöllä. Se on nyt tämän persti, jos silleen tapahtuu. En ole väsynyt. Ai moi. Miksi sä katot mua tolleen? Missä mä oon? I'm free falling. Sinä löysit sen. Mitä mä löysin? Tämä on huone. Tämä on huone. Niin, ilmeisesti on Samin huone. Kentumme ei ole olemassa rajoja. Ainoastaan seinät, jotka me luomme, reagoi. Avaa silmäsi. Mitä mun pitää avata? Miten mä avaan mun silmät? Ei mulla ole tavaraakaan. Ei vittu. Ei, kato. Lappu. Onko se... Fuck it. Tää on hieno huone. Mä tykkään tästä huoneesta. Tulee meille erittäin vahva venäläisaksentti noista tekstistä, kun A-pisteet puuttuu. Sjukabliat. Ei ole oikea aika vielä. Anu, chikipriki, avidamki. Hitto, mä en osaa puhua. Mä ajattelin, että pitäisikö... No, en mä oikeastaan tiedä. Pitäisikö huomennakin pelata näitä pelejä? Vai... CTR? Vai... Pitäisinkö mä romupuhelustriimiä, jossa mä pelaan Sonic-pelejä? Ja yleisellä tasolla Sonic, koska minä tarvitsen ruumimeisseli irrottaakseni T-kysymysverkki M-kysymysverkkin kehikon. Ovi kiinni tai tapahtuu hirveet. Tää häiritsee, kun tää on näin... Ei kai ole aika vielä. Kykyyn. Et voi jatkaa tällä tavalla. Etkö sinä tajua, miksi sinä olet täällä vieläkään? Tää on hieno, kun se on lappu. Siihen on kirjoitettu verille, että...
Et voi jatkaa tällä tavalla. Etkö sinä tajua, miksi sinä olet täällä vieläkään? Ja kun se menee yli. Jahas. Miksi täällä on pimeä? Tää on pidellä. Saatana. Jumalauta. Onks täällä silmi? Mitä? Okei, ihan näin. Ei hienot silmät. Ai täällä on tie! Täällä ei... On. Eipäs ollutkaan. Onks täällä mitään? Ei täällä ole mitään. Mun teoria on se, että joku manne haluaa meiltä ja me ei anneta niitä silleen laittaa meillä äänestä, kun ne suostutaan. Kiekkaneekeri. Eipäs olla ilkeitä. Mut joo, toi on hyvin niinku... Tai siis... Me kerran vietiin Jalopeeno semmonen iso kannu pizzeria ovelta, kun sinne niinku tuonne semmosia isoja tilauksia. Mä ihan random paikassa. Menen tänne. Tää oma ovi on jumissa. Plot twist hahmo on mies. Ei saakin. Se oli lukittu, ei oo enää. Toi on Samin huone kai. En mä kyllä tasan mene tuonne, mä en tänne. Täältä mä tulinkin. En ole väsynyt, vasta hän heräsin. Väsynyt. Perkele, kun vaikeeta. No. Winner takes it all. Äkkiä jätän tää auki. Eipä sieltäkään. Miksi pitää olla tämmösiä isoja? Blood on the dance floor. Mä en tänne pedon taakse. S. Nyt Sami taas ollut vauhis. No siis sehän on selvä, että joku nää on, kaikki puhuu huono suomi, tai sitten joku puhuu huono suomi ja loput vaan sopeutunut ja kohteliasta puhuu kanessa. No niin, ruvimesseli. Punainen ruvimesseli. Mitä tarvitsen? Tamman. Damn! Okei, mä pysyn mieluusti täällä. No ei oo... Mitä ne on? Laattoja? Lisää laattoja. Tai sitten on olemassa oikeista kirous, jolla pystyy poistamaan an ja on. Ja ne on siilattu jonnekin kellarin ja meidän pitää vapauttaa ne jälleen. Selvä. Se on laatto. Ui saatana. Sori. Mutta se saattaa vapauttaa ehkä on. Eiku niin. Joo, se vetää vähän aika spooky shittiä, man.
Ai saatana, korvat. Kaatu suoraan päälle. No niin. Sinusta tuntuu sekavalta, eikö niin? Joo. Kiitos kysymästä. Lukittu. Hei, tää on amme. Eikö tää on kaupan kassa? Perhana. Toinen kaupan kassa. Eikö hetkinen, toi joku tiilipaska. Mä en nautin noista äänistä. Tässä on ovi. Eikö se ole lukittu? Jatketaan. Oi. Mun selkeä oikein nauti tästä asennosta. Sami hoi! Ovi auki. Oi saatana, äkkiä voi. Mitä vittua? Joo hei. Hyvä meininki. Eikö vittu joku koputti? Hetkinen. Näin kyykkyyn. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Ihan pirusti vanhoja kirjoja. Miksi mä vaan istaisia lukisin sieltä vaikka Don Quixotea? Vai Coyote? Miten sä sanot? En minä tiedä. Hetkinen, hyvä idea. Avain. Ruumiimessa. Mitäköhän täältä löytyy? Tykkään kävele kyykyssä. Don Quixote. Minä tiedän. Ovi auki, tapahtuu hirveä. Oi saatana. Mario. Hän tänne rauhoittuu. No niin. Hei, toi tuli yhtäkkiä. Yritä avata sinun silmäsi. Yksinkertainen viesti, sieltä se tulee uudestaan. Ei ole oikea aika vielä. Koeta pitää kahvia tässä näppäimistä vieressä, mä uskon sua. Herätäänkö me jälleen kerran? Mitä hittoa, ei tässä ole sänkyä? Vitsit on kyllä nätti. Se on puukko. Miksi mun sydämen sykkii? On mutta ihan nätti. Miksi mun sydän sykkii? Ai vitsi, Lainen, sehän tuli mukaan. Kova poika puhumaan. Lisää kuvia tästä puukosta. Damn. Sykki vitusti, ei sentään. Ei toinen jätkä.
kolmas. Ei vitsi, mulla on kohta armeija tässä koossa. 4. 5. Vittu, mä haluan lisää. Yes. Yeah, boys. Elefanttimarssi, jee. Vittu, sä tulet mukaan. No olisiko tämän paljastamaan päin? Instagram aski. Ei kai sentään. Oi, kato avain. What up my boys? My homies. Yeah nigga. En ole rassista, mut hetkinen. Siis kuvitelkaa jos teitäkin seurasi tommoset Pinokkiot. Ovi auki. Omena kiisseliä. Kyllähän siinä vähän hymyillä, että juu. Hei kamut. Nähdään ensi kerralla. Miksi te seuraa? Tuolla nyt olevan häkki. Sanotaanko, että tää on ihan jees peli. Moi. Jätkä oikeesti varasti mun ruuvimeisseli. Jumalauta, mä haluan se takas. Okei. Moi lumiukko. Sä tulit suojelmaan. Minä tarvitsen ruuvimeisseli irrottaakseni. Tämän kehikon. Vittu, sä oot kusipää. Pinokkio, hakkaa se. Kummalla puolella kaltareita vanki on? No vitustakaan minä tiedän. Kysy tältä pojalta. Et voi tietää, pelko luo häkkin. Toi on hyvin sanottu. Hakin. Hakki. Miksi mä nukkuu? Hei, mä saan ruumimies, pienet sillä. Ja sä oot kusipää. Nois paska. Tuu meni tästä sisään. Sä et pääse mukaan. Ymmärsitkö? Nois paska. Kuinka mä menin se taakse? Anu, chikipriki. Miksi tää on näin staattista paskaa? Okei, ei oo enää. Hyvä, jatketaan matkaa. Verinen rinki. Pentagrammi ja 2 hirttosolmukkaa. Minulle ja mun Pinokkio-kaverille. Siinä on vähän enemmän. Kunnon veri... leikittänyt. Hei, jes. Tulitte mukaan, jes. Meillä on oikein meininki tässä. Miksi mä... ala... pelkää heti, jotka vain halua. Mitä? Hei, tulta. Ne hirtteet on mun puolesta. Kiitos, toverit. Minusta kun olisin havittanut jotain. Niilon. Rakkauden. Ahaa, sieltä tuli vähän verta perässä. Eikö mulla mukaan tässä kaikki? On. Ilmeisesti. Siis, mitä hittoa tässä tapahtuu? Verta on kaikkialla. Voiko tätä peliä savettaa tai jotain? Sä jatkat edelleen tossa, moi. Mä en suhun luota.
Se on sen verran tommonen kiusaaja. En ole vaan semmoista vastahäiriötä. No, se häiristä aikaa sit nukkuisit vähän. Mistä mun pitäis mennä ton viereen? Mä en halua. Se on niinku pienensä pelkät joulupukki. Mutta... Niin jos mä vedän tätä vanaa pitkin. Meni kova meno. Ja tiukka etukeno. Mä tarvii avaimea. Mutta mistä mä saan avaimen? Sitä mä en tiedä. Täältä tulee verta ja tossa on toi mukava nainen. Mielenkiintoista. Kaikki ne halinallet mukana siellä lopussa. Mä oon ilmeisesti unohtanut jotain typerää. Tossa. Hei, se on sydän. Sydän. Se on, anteeksi, se ei ole sydän, se on sydän. Ei se niitä Sudan, mutta sydän. Hiljaista. Hei, tässä voi jopa nopeammin mennä kyykyssä, wow. No niin. Kuuletaanko? Mitä vitsiä? Avain vaan ruuvimesseli, okei. Verinen avain. Oikein. Mikä ruuvimesselle kimppuu, jos se tulee tuolta? Okei. Valintojen maailma. Kumpi otetaan? Ehdottakaa jotain. Oikea vai vasen? Mä pidän tästä tämmöstä pikkutaukoa tälleen. Juon. Kertokaa kumpi. Etten hissun kissu paapula vissun enpäs vedettä loppuun. Oikea aina oikein, vasen oikee. Hitto, mä en tiedä. Okei, etten hissun kissun vaapula vissun elinkeelin lot. Viipula vaapula lot. Eskon saan piun paum, nyt mä lähden tästä pelistä pois. Eli tää oikea voitto. Äänestyksiä mun arvon. Sinne siis. Kutia vähän silmä. Hei, mä löysin huone, missä on vanhoja kirjoja. Moi! Täällä on monia vanhoja kirjoja. Monia vanhoja kirjoja. Viesti takapuolella lukee Sam. Ei ole oikea aika violla. Oh shit, nukkumaan. Näytät hämmentyneeltä. Eikö nimi Sam sano sinulle mitään? Onko se pizza mies, joka toi huono pizza? Pysy poissa siitä, mitä? Seuraa
pimeyttä. Taas Jessicami oli vähän niinku silleen. Hei, hyvää huomenta taas. Miksi te kaikki ootte hiljaa? Mä haluan vähän puhe seuraa tosta. En ole väsynyt, vastahan heräsin. Onko täällä mitään? Ei. Täällä on monia vanhoja kirjoja. Täällä on moni vaan. Ei oo mitään. Onko teille suosituksessa mitään muita hyviä kauhupelejä, mitä pelata? Jahas, mä näen naaman. Johan Space Invaders siitessä. Hauta. Mä nautin tästä. Ota tuolla auki. Miksi mä pääsin kävelen haudalla? No joo, se on vähän. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Mitä mun oikein pitää tehdä täällä? Ihan se on auki. Hei, tässä on ovi. Tämä ovi on jumissa. Siellä on verta. Nää pohjaan, se on liian pimeä. Okei. Se on pelkästään toi, joka pitää ääntä. Mä säkin, että siellä joku seuras mua. Ovi auki. Teekö ne mitään? Okei. No miten se auki, että mä tiedän, että mä käyn täällä? Siis on aukinen, no ei sentään. Onks tää nyt sen kuuluisan Samin hauta? Oli. Vittu mä tiesin tää. Hyvän näköistä, jatka saman mallin kiipurikaapuri. Miksi tässä voi olla enempää? Ei ilmeisesti. Ovi auki. Okei, nyt täällä on jotenkin. Fuu. Mikä on? Hei. Voi saatana. Mieli peittaa totuuden, kuten valo peittaa varjot. Näis paska, mä en halua katsoa. Kyllä ne sykkii ihan muutenkin tälle pelille. Kiitos. Oho, jekka. Tuon niinku tajus, että nyt tulee jotain paskaa niskaan, mutta ei tullutkaan. Ahaa. Eikö tulipas? En minä tajua.
Hei, nyt se on verinen. Ei saatana, toi ääni. Tämä on... Joo. No niin. Ei kun nyt mä tajun, mun pitää mennä tonne toiselle puolelle nyt. Joo. Sinä kusipää taas täällä. Just kun hankin lapia, niin jumalauta, jätkä vaan tulee säikyttelemään. Haist paska. Pitääkö mun nyt kaivottaa hauta, kun... Ottaa silt kysymysmerkki. Että mun kännykkä värisee. Taisi olla tyhjä hauta tai jotain. No. Peruspäivä. Näyttää siltä, että täällä ei ole mitään. Okei. Jar har fidelity. Being a pirate is all right to be. You are a pirate. Missä se alku oikein oli? Oliko se täällä? Oli. Ovi kiinni. Oliko täällä hautoja? Oli. Näyttää siltä, että täällä ei ole mitään. Tyhjää. Näyttää siltä, että täällä ei ole mitään. Onko tääkin tyhjä? Tää ääni. Se vinkkaa jotain. Okei, nyt ollaan jännä äärellä. Onko se vain Jumala, joka niinku rankaisee mua tästä hommasta? Verta. Pitää noin kiinni. Paljonkohan täällä on näitä häpäistävänä? Pahoittelen siitä. Tyhjää. Tyhjää. Batman. Okei, tää oli tyhjä. Tuossa on verta. Se meinaa... Jumalauta! Mä en mitään löytänyt. Tää on huijasta. No... Haudan kaivu jatkuu. Minun pitää just... Tämä on täällä turvassa. Ai mä pääsen tuonne taakse. Nyt tulee pimeä. Mulla on lapio. Kuule ääniä. Vittu et konttaa. Se kumminkin tulee läpi. Se on ovella. Koko sukunsa kanssa. Emme osta mitään. Missä mä nukkuu? Voi jumalauta, sä oot kaivannut niitä saatanan hautoja joka vitun päivä. Nyt nukkumaan siitä.
täällä on vähän punertavampaa. Minikään mun niinku pitäisi juosta tästä, jos mä lähtisin nyt tästä johonkin. Tossa liikkuu joku eestaa. Näistä paska, mä menen tänne taakse. Hitto, tää on pelottava peli. Näettekö te? Sinne se meni tonne. Takas. Tonne. Takas. Mä katon kuolemaan silmiä. Katsotaan mitä tapahtuu. Miks tää okei? Okay. Mitä mun pitää tehdä? Onko mä loukussa? Okei, mä... Tää rauhoittuu. Mä vedän juoksen tosta ovesta ja... Lähdetään sinne toiselle puolelle. Hykako nyt? Jumalauta! Saatana! Kato näin. Voi saakeli, mä en halua lukita itteni tonkaan. Hui. Okei. Jahtakaan toi vieläkin. Mitä siltä, että se on tyhjä? Okei. Kaivetaan silleen nopeasti. Outo kolikko. Se näyttää siltä, että se on ollut täällä... Ahaa. Todella vanha kolikko. Mä annoin almuja. Onko se ei vieläkään osunut pohjaa? Okei. Mitä vittua? Nika peace. Eiku hetkinen. Hei, ovi on auki. Vapaus. Lapio. Onneksi tää nyt siinä? Vapautinko mä nyt jonkun pahan hengen sieltä? Okei. Hei, mä pystyn liikkumaan taas. En ole väsynyt, vastaan heräsin. Tää on hienon näköistä. Onks mä nyt pelastanut koko universumin pahalta? Mä en tiedä miksi. Mutta mulla lähti soimaan, että itkisitkö onnesta Leaving the Leavingsiltä. Pääsikö mä tästä välistä? En. Ei! Sakkeli. Okei. Wow. Onks mä tiputtaa ton sängyn? Kato kun mä vedän tästä tämmönen. Ninja! Au. Kumminkin tää alkoi alusta. Älä sano, että tää alkoi alusta. Hei, mulla on valkoinen vain pienet sille. Au. Onko tää muuten viimeinen? Mä en oo laskenut nyt päiviä. Huomenta. Moi. Oliks me nyt friendei? Kaveri? Okei.
Jotkut vakavan trauman uhrit vetäytyvät fantasian maailman, mistä he eivät voi herata. Tässä katatonisessa tilassa uhrin mieli odottaa usein herättää pienellä... Mitä? Ei pienillä yksityiskohtia, okei. Kuten oudot tilanteet, sanoja, ääniä ja jopa videopeli. Älä Rico Fortwalli, mä vihaan sitä. Auttaakseni heitä tajuamaan, että he olivat kunnes älä niin jumalauta. Jopa silloin se vei usein päiviä ennen kuin he olivat valmiita. Herran, wow. Hei, se oli siinä. Nikola Porkis on ollut mahtava jätkä. Kuka on tehnyt tässä Suomi-Internaisella? Mä haluan lyödä sitä. Ai siinä ei ollut. Morista muoli. Onko aika nyt? Ilmeisesti oli. Kiitos pelaaja, ole hyvä. Francese, italiano, portuguese, deutsch. Okei, joo. Tää oli hyvä peli. Tää oli oikeesti hyvä. Niin, tosiaan, mitä mulle nyt kuuluu?